Ai ai, kun vielä haukotuttaa. Kello taitaa olla 8. Hyvää perjantai-huomenta kaikille rakkaille, armaille kanavani katselijoille. Ja tervetuloa tänäkin iltana live-lähetykseen, sikäli mikäli minä kämpille kerkiän säädylliseen aikaan. Jos menee tonne 11 vaikkapa, niin sitten en kyllä enää lähettele lähetyksiä, mutta 10 aikaan, joo. Jos mä 10 on, kyllä mä sitten voin laittaa. Tervetuloa. Tässä on kuulkaapas aamupala, olisiko tämä aamupalavinkki? Galen aamupalavinkki. Aivan tärkeän hyvä broiskusalaatti. Ja broileria on ihan oikeasti ihan kunnolla. Ai että, tää on niin hyvä. Toimii. Olen ostanut monet kerrat, jotta broisku on mitään. Todellakin. Tää on 5/5. Törky hyvä. Illalla tulkaapa 10 aikaan tarkistamaan suurin piirtein, onko livet tulilla. Hyvää perjantaita kaikille.